Kari Alasaaren kanssa istutaan ja hieman haastatellaan, että miten hän on hoitanut tuon kasvustorakenteen hallinnan sinällään, että onko siellä käytetty esimerkiksi PASP-ratkaisu Medax Maxia. Joo, kyllähän silloin kun satoja lähdetään hakemaan kunnollisia ja meidän on muutamilla mailla tuolla Pohjanmaalla, niin siellä tarvitaan kyllä sääderatkaisuja ja siinä on yksi, Medax on yksi tärkeä osa kokonaisuutta. Joo. Oletko käyttänyt sitä miten ja oletko tyytyväinen? No sitä on käytetty sekä kaudalla, erityisesti johdalla ja nyt ensimmäistä kertaa käytin tällä Likameron vehnällä ja todella hyviä tuloksia kyllä tuli. Eli tosiaankin Medax Max on sinänsä hyvä tuote. Siinä on kaksi tehoainetta. Proheksedieni kalsium on se pääasiallinen, mikä vaikuttaa sitten myöskin trinexapakkietyyliin ja ne täydentää toisiansa. Ja proheksiniini kalsiumissa on se hyvä puoli, että se toimii myöskin viileimmissä lämpötiloissa, eikä välttämättä vaadi myöskään paljon UV-säteilyä. Ja se aktivoituu nopeasti kasvissa ja aloittaa välittömästi sen säätövaikutuksen.